Moikka! Tänään olisi taas E30 parissa duunaamista. Tosiaan tänään otetaan kaikki muut hilppeet sieltä alustan puolelta takata pois. On sitä jarruputkea vielä, on jotain johtosarjaa siellä. Otetaan ne kiinnikkeet irti, pujotetaan se johtosarja sieltä läpiviennistä tänne sisäpuolelle. Ja katsotaan mitä tässä videon aikana otetaan muuta irti ja heritetään sillä, mitä me lähdetäänkään tässä etenemään, niin ihmetellään. Vakaajatangon luota otetaan tää kyseinen nippuside kiinnike täältä. Noniin, se on niin haurasta kamaa, että oikeastaan, mut ihan sama. Nää muutkin on varmaan yhtä hauraita. Onko toi joku ruuvi vai mikäli? No, uutta sinne vaan, niin toi ruuvataan tosta veke. Tuo kiinnike tosta pois. Vetän nää ihan tällä lailla täältä. Tosta noin, täällä on joku tämmönen ihme matto, se tosta veke, tuolla on nippuside, se napsitaan tosta pois. Mut toi tosta tulee ihan kohta puoli veke, mä jaksan sitä vääntää tosta, mutta joka tapauksessa on vakaajatango tosta irti, tosta pulttivekeä. Toiselta puolelta sama homma, pulttivekeä sitten oi käännetään tosta, ellei täällä ylhäällä ei oo toista. Niin tuota käännetään tosta ja vakaajatanko tää irti. Suojalaisia käytöstä tullut niin paljon sanomista, että se kummittelee mun päässä, että mun on pakko nyt niinku käydä ottaa noin lasit tuolta hyllystä aina. Eihän ne siellä hyllyssä auta, että hyvä kun pidätte huolta ja muistutatte. Nää vakaajatanko pultit lähtee tästä aika kätevästi, tai siis niinku ei ollu ollenkaan jumissa. Lähtee aika helposti. Toivotaan, että toi toinen puoli lähtee kans. Tässä oli tosiaan vähän venähti tän kanssa, eli ei tos viikonloppu aikana ollenkaan tullut tehty tätä, kun tuli tehty se 24 tunnin haaste ja siinä eri toimisessa meni pari kolme päivää, että 195 klippiä oli käytävä läpi ja niistä tehdään joku setti, että tota, joo. Tässä vaiheessa mä en vielä tiedä, että mitä te dikkaatte vai dikkaatteko ollenkaan ja haluatteko vastaavanlaista tulos, koska sitä ei ole vielä julkaistu, mutta toivottavasti tommonen vaihtelu kans vähän virkistää ja sen semmoista. Täältä nää pultit irti ja tää täältä kääntyy tonne ylös. Tuolta lähtee ja tää kumityyny lähtee tosta kans erikseen, annetaan sen olla nyt siinä. Sama homma tosta. Ja tuolta jätetään noi tyynyt nyt tonne hetkeksi paikalle. Ja nää voidaan nyt alustavasti jättää tohon ihan, laitetaan pultit siihen holleille, niin pysyy jemmassa. Ja sit kun me täällä duunataan nää puhtaaksi, niin sit otetaan irti ja hoidetaan ne kondikseen ja laitetaan takas. Nyt nää kaikki roikkuu täällä vapaasti. Ja tosiaan, tossa on toi läpivienti. Noin, se työnnetään tuolta läpi ja nää johdot ja liittymät kaikki tonne sisäpuolella. Täältähän me ne sitten vastaan otetaan ja siitähän sekin. Niin nyt on toi johtosarja tossa, niin saatiin alhaalta taas vähän roinaa pois. Takavaimentimen tää lämpöpelti otetaan täältä irti ja katsotaan kuinka moni pultti tuolta poikkee. Ja nää tosiaan tällaisiin ruuveilla tuolta ja tää on vähän. Noniin, se lähti siitä. Otetaan täältäkin nää letkut tota irti, mitkä tuossa edellisellä videolla tuossa ihmeteltiin ja katseltiin. Niin nää putket ja letkut, mitkä menee tuohon tankille. No, sekin tuli täältä kans tuo. Noin, niin nyt meillä on tästä aika lailla vapaana. Ei oo mitään ihmeempää edessä. Purettu kaikki. Tästä toiselta puolelta sama homma, niin toi tommonen veke tosta ja pujotetaan tää kyseinen johto ja liitin tuolta. Se kans tonne. Heppo. Enää ei oo kun noi jarruputket tosta kiinnikkeistä irti ja tota sit meillä onkin tää takapää aika lailla riisuttu.
Sitten mä pystyn rupeen noita ruostepaikkoja tosta harjaa esillä. Mä otan nää putket tässä nyt irti, niin mä en kuvaa näitä tässä vaiheessa, niin katsotaan sit sen jälkeen. Nyt on jarruputket otettu veke ja oli vähän ruosteessa noin kiinnikin, eli joutui vääntää kaikki auki. Ei saa millään niitä pultteja sieltä, tai niitä kiinnikkeitä irti. Mutta nyt olisi sitten laikalle näytön paikka. Tosiaan tällä tavalla mä vedän noi pinnat paljaaksi. En tiedä vedänkö ihan kaikkialta, mutta ainakin ne kohdat, missä on noita ruostereikiä ja missä on epäillä ruostereikiä. Ja katsotaan miten tässä etenee toi tosi hidasta hommaa. Jos sulla on jotain parempaa keinoa ehdottaa, mitä nopeuttais niin laita ihmeessä mulle tuohon viestiin, kommenttiin. Ja joo, totta kai hiekkapuhallus on nopein keino, mutta mulla ei ole siihen mahdollisuutta, eikä rahaa semmoiseen. Katsotaan miltä se näyttää nyt tuolta altaan toi, mitä äsken hiottiin. Elikkäs tolla tavalla me vedän täältä noita paikkoja auki ja tosiaan massa on, toi korimassa vai mikä tossa nyt onkaan, niin toi on aika paksuu. Tota saa aika pitkään hiota, että se lähtee tosta. Niin tolla tavalla yritetään saada kaikki noi tommoset ruostepaikat ja kaikki auki ja sit myöhemmin sitten hapolla koitetaan vielä saada pahimmat pois ja tommoset kohdat sitten nextiin ja kaikki missä on syytä epäillä, että ruostetta ja sen semmoista, niin otetaan auki. Mä nyt duunaan tätä ja mä en nyt kuvaa tätä, koska tuskin kukaan jaksaa nähdä katsoa tätä yhtä putkea tätä itse hioamista, niin katsotaan tuossa jossain vaiheessa sitä, että miltä näyttää. Tosiaan on se vähän epätoivosta yrittää tuolla teräslaikalla vetää tätä puhtaaksi ja saada siistiksi, että pitää katsoa, että pitääkö toi riisu kokonaisuudessaan ja koittaa saada ainakin hiekka puhallettavaksi ja minkä hintaista ja tämmöistä toi koko keissi olisi. En tiedä yhtään, mutta jos menee ikä ja aika, kun yrittää millään laikalla saada tätä puhtaaksi. Pitää katsoa vaihtoehtoa ja ihmetellä vielä, mutta ihmetellään ja mennään näillä.